Tarkastellaan tällä videolla sanavartaloita. Sanavartalot on nyt kaikkien tulevien suomen kielen kurssien ja yleensäkin suomen kielen opintojen kannalta aivan keskeinen asia, joten tämä homma pitää nyt vaan osata. Siinä on nyt tummennettuna sekä nominien että verbien sanavartaloita, ja käydäänpä tällä videolla vähän tarkemmin lävitse, että mitä nämä on. Sanavartalo tosiaan käsitteenä mahdollistaa sanan aika tarkankin muoto-opillisen käyttäytymisen tarkastelun, joten se on siis se keskeinen syy, että minkä takia nämä sanavartalot on niin käteviä, ja siitäkin tulee esityksen lopussa pieni esimerkki. Mutta mitä sanavartalot sitten on? No, sanavartalo on se osa sanaa, joka jää jäljelle, kun kokonaisesta sanan muodosta poistetaan kaikki taivutustunnukset ja päätteet ja johtimet ja mitä ikinä sanaan voikaan liittyä. Nyt termi sanan muoto tarkoittaa siis lekseemiä, jota on taivutettu jossakin muodossa. Eli kun me vaikka luetaan uutisia ja siellä puhutaan, sieltä löytyy vaikka sananmuoto koulua, niin se koulua on kokonainen sananmuoto. Tuossa on nyt tuommoinen keinotekoisen pitkä sananmuoto kuin autoissammekin kohan. Ja jos ruvetaan katsomaan, että millaisista komponenteista se rakentuu, niin kun lähdetään vasemmalta oikealle, niin heti ensimmäisenä on tummennettuna sanavartalo auto. Tämä auto on nyt se perusosa sanaa, johon kaikki muu liittyy, mitä on plussalla merkitty. Ja tuohon autosanaan liittyy nyt monikon tunnus i, inessiivin tunnus ssa, monikon ensimmäisen persoonan possessiivisuffiksi mme ja sitten 3 liitepartikkelia kin, ko, han. Ja ne kaikki liittyy tähän autosanaan, eli tuo autovartalo on ainoa pakollinen osa tuota sanaa. Semmoista sanaa kuin issamme, kinkohan ei voi olla Suomessa, vaan noiden kaikkien tunnusten täytyy liittyä johonkin sanavartaloon. Ja nyt kaikilla lekseemeillä on vartalo, ja joillakin niitä voi olla sitten monta. Ja ennen kuin ruvetaan tarkemmin puhumaan noista vartaloista ja niistä vartalotyypeistä ja määristä, niin on tärkeää hahmottaa tämmöinen käsite kuin teemamuodot, koska kaikki vartalot pystyy löytämään taivuttamalla sanaa tietyissä muodoissa, ja näitä tiettyjä taivutusmuotoja nimitetään tosiaan teemamuodoiksi. Ja riippuen siitä, onko kyseessä nomini vai verbi, jota tarkastellaan, niin teemamuodot on erit. Nomineilla teemamuodot on yksikön genetiivi, eli lampaan. Tuossa on nyt tosiaan lammasnominia käytetty esimerkkinä. Toinen teemamuoto on sitten essiivi ja kolmas partitiivi ja kaikki tosiaan yksikössä. Eli genetiivi, essiivi ja partitiivi. Ja näistä on nyt tärkeää hoksata, että kun sanaa taivutetaan genetiivissä, niin löytyy mahdollinen heikko vokaalivartalo. Essiivi taas paljastaa vahvan vokaalivartalon ja partitiivi sitten taas konsonanttivartalon. Mä muuten tässä videossa ihan tilan puutteen vuoksi lyhennän vokaalivartalon lyhenteellä V-vartalo ja konsonanttivartalon C-vartalona, mutta kannattaa ihan kirjoittaa ne termit kokonaan, niin ne jää sitten haltuun. Ja sitten verbeillä teemamuodot on aktiivinen indikatiivin presens yksikön ekassa persoonassa, sitten on aktiivinen indikatiivin presens monikon kolmannessa persoonassa ja aktiivinen imperatiivin presens yksikön kolmannessa persoonassa, eli tehdä verbillä se taivutusparadigma on teen, tekevät, tehköön. Ja siinä on sitten myös suluissa listattu, että mikä muoto paljastaa minkäkinlaisen sanavartalon. Ja nyt sitten tärkeää on hoksata, että millaisia vartaloita on olemassa. Vartalot tosiaan jaotellaan, kuten tuossa aiemminkin on tullut ilmi, niin vokaali- ja konsonanttivartaloihin, ja se ryhmittelyperuste on vartalon viimeinen äänne, eli onko se vokaali vai konsonantti. Ja semmoisia sanoja, joilla on sekä vokaali- että konsonanttivartalo, kutsutaan kaksivartaloisiksi sanoiksi, ja kaikki loput sanat, joilla on pelkkä vokaalivartalo, on yksivartaloisia. Ja se on tärkeää tosiaan hoksata, että kaikilla sanoilla on vähintään vokaalivartalo. Semmoista analyysiä ette voi tehdä, että sanalla olisi pelkkä konsonanttivartalo, tai jos teette, niin se analyysi on väärin. Eli pelkkä vokaalivartalo on vähintään kaikilla sanoilla. Sitten vokaalivartalot. Nämä on siinä mielessä monimutkaisempia, että näitä on tosiaan 3 eri tyyppiä. On olemassa vaihteluton vokaalivartalo, joka ei osallistu astevaihteluun. Se on siis sanoilla, jotka ei kuulu astevaihteluun. Eli tässä hoksaatte nyt myös, että astevaihtelun käsite on ymmärrettävä, jotta tämä asia aukeaa. Sitten on olemassa vahva ja heikko vokaalivartalo, ja sitten on olemassa vaihteluttomasti vahva vokaalivartalo. Ja näistä 3 käsitteestä on hoksannut, että tuo vaihteluttomasti vahva on semmoinen, mikä aiheuttaa välillä vähän harmaita hiuksia, joten se kannattaa sitten pistää erityisesti merkille, mutta käydään nämä kaikki toki lävitte.
No, vaihteluton vokaalivartalo, kuten sanottua, on semmoisilla sanoilla, jotka ei osallistu astevaihteluun, ja käytännössä kaikissa teemamuodoissa taivutettuna se vartalo on sama. Tähän vartalotyyppiin kuuluu tyypillisesti tämmöisiä lyhyttavuisia tai vähätavuisia sanoja, niin kuin yksi-kaksitavuisia sanoja, mutta tässä luokassa on sitten myös muita. Ja huomatkaa, että mä annan jokaisesta vartalotyypistä esimerkiksi nominin sekä verbin, ja kannattaa opetella myös nuo verbiesimerkit. Eli vaikkapa verbillä syödä ja nominilla kana on sitten tuommoinen vaihteluton vokaalivartalo. Ne sanat ei osallistu astevaihteluun, ja nuo kaikki kolme vartaloa on samannäköisiä. Eli kanan, kanaa, kanana, ja syövät, syököön. Ja nyt yleensäkin ottaen, kun ajatellaan vartaloita, niin kannattaa unohtaa sanan nominatiivi, eli perusmuodon tarkastelu, ja tarkastella pelkästään näitä teemamuotoja, koska se nominatiivimuoto saattaa sotkea. No sitten vahva ja heikko vokaalivartalo. Tässä on ensiarvoisen tärkeää tajuta, että ne esiintyy aina pareina. Jos hoksaat, että sanalla on vahva vokaalivartalo, niin sillä täytyy olla myös heikko vokaalivartalo. Ja kuten arvata saattaa, vahva ja heikko käsitteet viittaa astevaihtelun vahvaan ja heikkoon asteeseen. Jos katsotaan esimerkiksi luukkunominia, niin meillä on luukun, luukkua luukkuna, ja sitten vaikka verbillä ottaa, otan, ottavat, ottakoon. On siitä vielä erikseen värikoodannut, että missä näkyy vahva aste ja missä näkyy heikko aste. No nyt sitten tämä vaihteluttomasti vahva vokaalivartalo. Mulla olikin vahingossa jäänyt tuolta animoimatta yksi kohta, niin pistetään kaikki näkyviin. Eli vaihteluttomasti vahva vokaalivartalo on semmoisilla sanoilla, joilla on siis kaksi identtistä vokaalivartaloa, eli kaksi vokaalivartaloa, ja sitten niillä on konsonanttivartalo. Eli jos väität, että sanalla on vaihteluttomasti vahva vokaalivartalo, niin sillä täytyy olla kaksi samannäköistä vokaalivartaloa ja sitten yksi konsonanttivartalo. Ja vokaalivartalo on nyt sitten siis astevaihtelun näkökulmasta aina vahva-asteinen, eikä se vaihtele. Katsotaan esimerkin kautta. Kun nyt mietitään tuota lammasnominia, joka mulla on tuossa esimerkkinä, niin siellä on essiivimuoto lampaana, ja sitten meillä on lampaan. Eli siinä näkyy vahva aste MP, mutta sitten kun verrataan sitä tuohon partitiivimuotoon, jonka sanoin paljastavan vahvan asteen, niin me huomataankin, että siellä on lammasta. Eli koko tässä taivutusparadigmassa näkyy nyt tuo MP-MM-astevaihtelu. Ja lampaan ja lampaana on samannäköisiä vokaalivartaloita, ne on vahva-asteisia. Ja sitten tuo konsonanttivartalo, kuten tuo kolmas täppä tuossa kertookin, niin se konsonanttivartalo on heikkoasteinen vokaalivartaloihin nähden. Eli se on se, mitä tämä käsite tarkoittaa. Vaihteluttomasti vahva. Vokaalivartalo ei vaihtele, vaan se on aina vahva-asteinen ja nimenomaan vokaalivartalo. Ja sitten katsotaan tuota verbiesimerkkejä, niin siellä on tykkään, tykkäävät, tykätköön. Siinä huomataan nyt, että siinä on normaali määrällinen astevaihtelu, eli KK-aste vaihtelee heikon asteen K kanssa. Tämä ei ole siis sen monimutkaisempaa, mutta tämä saattaa pikkusen sekoittaa, eli tämä kattokaapa huolella läpi, että hoksaatte. No sitten konsonanttivartalo. Konsonanttivartalo on semmoisilla sanoilla, jotka huomatkaa päättyvät konsonanttiin ja joihin liittyy konsonanttialkuinen tunnus. Eli siellä on nyt vaikka kieltä ja opiskelkoon. Eli tärkeää on, että vartalon viimeinen äänne on konsonantti ja tunnuksen ensimmäinen äänne on konsonantti. No sitten katsotaan vielä tämmöistä vähän ehkä hämmentävää käsitettä kuin alivartalo. Alivartalo on nimitys kokonaisuudelle, jossa näkyy vartalon lisäksi, riippuen siitä onko se nomini vai verbi, niin nomineilla alivartalon kokonaisuudessa näkyy vartalon lisäksi monikon tunnus käytännössä. Se voi olla varmaan annettu teille oppitunnilla muodossa, että siinä näkyy yksikkö tai monikko, mutta käytännössä alivartaloa kannattaa havainnollistaa tällä monikon tunnuksella. Ja nyt kun mä aiemmin sanoin, että morfologian eli muoto-opin kannalta vartalo on tärkeä, niin tämä alivartalo-käsite osoittaa sen hyvin. Eli alivartaloa on koko tuo tummennettu kano plus j-kokonaisuus. Ja tuossa muuten huomatkaa, että vartalon tai alivartalon merkintätapa on tuo viiva loppuun, eli se on siis sidonnainen morfeemi. Meinaa sitä tuo viiva tuolla lopussa. Niin nyt me huomataan tuossa, että kun sanaan kana liittyy tuo monikon tunnus j,
niin meillä ei olekaan kanaja esimerkiksi semmoista sananmuotoa, vaan meillä on vaikka kanoja. Ja alivartalon käsitteessä sen jälkeen, kun on laitettu näkyviin vartalo, eli tässä tilanteessa tuo kano, ja sen jälkeen monikon tunnus J, niin ei pistetä sinne enää mitään taivutuspäätettä tai muita loppuun. Eli alivartalokokonaisuudessa näkyy pelkästään vartalo plus monikon tunnus, ja sitten jos on nomineista kyse, verbeistä kyse, niin siellä voi näkyä tempus, modus tai pääluokka. Eli tuossa on nyt vaikka imperfektimuotoinen syödä söin. Minä nyt käytän koko sanan muotoa, mutta huomatkaa, että tuo alivartalo tuossa on edelleen vaan siihen kyseiseen taivutustunnukseen päättyvä. Sitten meillä on modus, eli tapahtune, siinä on potentiaali, ja siitäkin on jätetty se loppu pois. Ja sitten on pääluokka, joka esimerkin tapauksessa on nyt passiivi, eli siinä on vaikkapa tulla verbin passiivi. Se voisi olla vaikka sananmuodosta tullaan. Mutta joo, vartalokäsitteet ei ole tämän hankalampia, mutta nämä pitää ottaa huolella haltuun, tai loppuopinnoista ei tule yhtään mitään. Pistäkää siis tämän videon asiat ihan kunnolla mieleen. Kiitos kun katsoitte.